Hei! Absoluuttinen matikkamies tässä. Käsitellään tässä videossa YO-kokeiden kevään 2020 pitkän matikan kokeen tehtävää 1. Eli yhtälöitä ja epäyhtälöitä ja perusyhtälöiden hinkkaamisen lomas. Näette, että saatte vinkkejä, että miten looginen päättely etenee yhtälöiden ja epäyhtälöiden ratkaisemisessa. Ja neljännen kohan vaihtoehtoisessa ratkaisussa mä näytän teille, että miten epäyhtälön molemmilla puolilta otetaan 4 juuri. Ja tässä se ykköstehtävä sitten olisi. Eli siinä on 4 kohtaa ja 4 vastauskenttää. Ja tosiaan YO-kokeessa ei tarvinnut perustella näitä vastauksia, mutta ainahan ne kaavojen pyörittelyt voi laittaa esimerkiksi suttupaperille tai koneen muistioon tai mihin tahansa. Ja ykköskohdassa meillä on yhtälö miinus 4x plus 2 on 0. Kakoskohdassa meillä on epäyhtälö 2x plus 4 pienempi kuin miinus 6. Kolmoskohdassa x potenssiin 6 plus x potenssiin 3 on 0, tämmöinen vaikeampi yhtälö. Ja neljänneskohdassa meillä on 2 epäyhtälöä, miinus 3x plus 6 on pienempi kuin 0, ja x toiseen miinus 9 on pienempi kuin 0. Ja kysytään, että millä x-arvoilla reaalisilla molemmat epäyhtälöt toteutuu. Eli ekas tehtävässä tuossa ykköskohdassa pitää ratkaista tollainen yhtälö, että miinus 4x plus 2 on 0. Ja homman nimi on se, että me pyritään siirtää luvut oikealle puolelle ja pelkkä x vasemmalle puolelle. Eli ekaksi, mitäs kannattaisi tehdä? Kannattaisi vähentää 2 molemmilta puolilta, niin tuo x-termi jäisi yksin vasemmalle. Ja miinus 2 menisi oikealle. Eli vähennetään molemmilta puolilta 2, eli voidaan päätellä, että jos se ylempi yhtälö pätee, niin silloin se alempi yhtälö, jossa molemmilta puolilta on vähennetty 2, pätee myös. Ja päättely voidaan myös kääntää lisäämällä molemmille puolille 2. Eli nuo on yhtä pitävät nyt nuo 2 yhtälöä. Ja sitten seuraavaksi voidaan jakaa molemmat puolet miinus 4, jotta vasemmalla puolella jäisi pelkkä x. Saadaan, että x on puoli. Ja siitä oltaisiin myös päästy takaisin kertomalla miinus 4, joten tämäkin on yhtä pitävä tämän toisen kanssa. Eli x on puoli ja se on ainut ratkaisu, voidaan merkitä se vastaukseksi. Ja toisessa kohdassa meillä on epäyhtälö 2x plus 4 on pienempi kuin miinus 6. Ja tässä samalla tavalla kuin ensimmäisessä me halutaan pelkästään se x vasemmalle ja kaikki muut oikealle. Eli vähennetään molemmilta puolilta 4. Ja nyt jos molemmilta puolilta vähennetään 4, niin se säilyttää suuruusjärjestyksen. Saadaan, että 2x on pienempi kuin miinus 10. Ja tosta päästäisiin takas tuohon ylempää lisäämällä molemmilla puolilla 4, eli noi on yhtä pitävät nuo 2 yhtälöä. Sitten, jotta saataisiin pelkkä x, niin tuosta toisesta niin voidaan jakaa molemmat puolet kakkosella. Tuossa on oikein kuvaajakin, että mitä kakkosella jakaminen tekee. Se on selvästi kasvava se suora siinä. Joten tämäkin säilyttää suuruusjärjestyksen. Eli merkin suunta pysyy samana. Saadaan, että x on pienempi kuin miinus 5. Ja tostakin päästäisiin takaisin tuohon ylempään kertomalla molemmat puolet kahdella. Eli tämäkin on tämän kanssa yhtä pitävä. Ja saadaan, että x on pienempi kuin miinus 5, ja tuossa onkin meidän vastaus. Kolmannes meillä on vähän vaikeampi yhtälö. Meillä on, että x kuudenteen plus x kolmanteen on 0. Ja tätä monimutkaisen näköistä yhtälöä kannattaa tehdä helpommaksi esimerkiksi sijoittamalla, että y on x kolmanteen. Saadaan, että y toiseen plus y on 0. Yhtä pitävät on ensimmäisen kanssa. Eli nyt meillä on toisen asteen yhtälö, joka on helpompi ratkaista. Ja varsinkin tässä tapauksessa, kun vasemmalla puolella on pelkkää y:tä, ei ole mitään vakiotermejä oikealla puolella 0, niin voidaan ottaa vasemmalla y yhteiseksi tekijäksi, saadaan, että y kertaa y plus 1 on 0. Ja seuraavaksi käytetään tulon nollasääntöä, joka sanoo siis, että tuo
vasen tulo voi olla nolla vaan, jos jompikumpi tulon tekijöistä on nolla. Eli tuo y kertaa y plus 1 on nolla on yhtä pitävää sen kanssa, että y on nolla tai y plus 1 on nolla. Ja tästä saadaan, että y on nolla tai y on miinus 1. Sitten muistetaan, että kun kysyttiin x, niin saadaan, että x kolmanteen on nolla tai x kolmanteen on miinus 1. Ja siitä, että x on nolla tai x on miinus 1. Ja siinä on kaikki ratkaistu. Sitten neljännes meillä on kaksi epäyhtälöä ja kysytään, että millä reaaliluvulla x ne molemmat toteutuu. Eli lähdetään reippaasti ratkaisemaan niitä molempia epäyhtälöitä ja katsotaan, että mikä olisi se joukko, missä ne molemmat sitten toteutuisi. Aloitetaan tosta, että miinus 3x plus 6 on pienempi kuin 0. Ja nyt jos vähennetään molemmilta puolilta 6, niin se säilyttää suuruusjärjestyksen. Eli saadaan, että miinus 3x on pienempi kuin miinus 6. Ja tästä päästäisiin takaisin ensimmäiseen lisäämällä molemmille puolille 6. Eli toi on yhtä pitävä. Sitten sen jälkeen jaetaan miinus 3, mutta nyt huomataan, että tämä kääntääkin merkkien suunnan. Ja toi kuvaaja tuossa osoittaakin, että miinus 3 jakaminen on niin kuin funktiona laskeva. Siitä tulee laskeva käyrä. Miinus x jaettuna 3. Niin, merkin suunta kääntyy, saadaan, että x on suurempi kuin 2. Ja se on tuo ensimmäisen epäyhtälön ratkaisu. Toisessa meillä on x toiseen miinus 9 pienempi kuin 0. Ja ratkaistaan tämä nyt ainakin ekaksi perinteiseen tapaan. Eli perinteinen tapa on se, että muutetaan tuo yhtälöksi. X toiseen miinus 9 on 0. Ja ratkaistaan 0, kun lisätään vaikka 9 molemmille puolille, kun saadaan, että x toiseen on 9. Sitten otetaan molemmilta puolilta 4 juuri, tai tämä ei ole oikeastaan 4 juuren otto, koska tästä tulee tämmöinen, että x on plus miinus 3. Tämä on vaan tämmöinen manööveri, millä yleensä ratkaistaan tämän tyyppisiä yhtälöitä. Mutta saadaan, että silloin kaksi ratkaisua, 3 ja miinus 3, eli sitten kun piirretään merkkikaavio, todetaan, että tuo ylöspäin aukeava paraapeli, tuo x toiseen miinus 9, niin saadaan, että miinus 3:sta 3 toi on negatiivinen, mikä sen pitäisikin olla tuossa epäyhtälössä. Eli tuon toisen epäyhtälön ratkaisu on sitten miinus 3:sta 3. Ja sitten kun siitä lähtee hahmottelee, niin saadaan, että molemmat epäyhtälöt toteutuu, kun x on 2:n ja 3:n välissä. Katsotaan vielä tämä toinen tapa ratkaista toi epäyhtälö, missä x toiseen miinus 9 on pienempi kuin 0. Ja tätä tapaa suurin osa matikan opettajista ei varmaan suosittele, koska tämä aiheuttaa helposti sekaannuksia. Mutta tässä siis ensiksi lisätään molemmille puolille 9, niin saadaan yhtä pitävä epäyhtälö, että x toiseen on pienempi kuin 9. Sen jälkeen otetaan molemmilta puolilta 4 juuri. Ja tosiaan, kun katsotaan tota, niin 4 juurihan on todellakin aidosti kasvava funktio. Ja lisäksi tässä molemmat puolet on positiivisia, eli 4 juuri voidaan ottaa. Eli me voidaan päätellä, että jos vasemman puolen arvo on pienempi kuin oikean puolen arvo, niin sitten vasemman puolen 4 juurikin on pienempi kuin oikean puolen 4 juuri. Joten voidaan ottaa molemmilta puolilta 4 juuri ja se pitää merkin suunnan samana. Mutta nyt sitten pitää olla tarkkana, mikä on 4 juuri x toisesta. Onko se x? Ei, se ei ole x, se on itseisarvo x. Ja se taas johtuu siitä, että kuten tuosta kuvasta nähdään, niin se on aina se positiivinen vaihtoehto niistä kahdesta, eli x ja miinus x, jotka toiseen korotettuna tuottaa se x toiseen. Niin 4 juuren arvoksi valitaan aina se positiivinen vaihtoehto. Ja se on joka tapauksessa se itseisarvo x. Ja 4 juuri 9 taas on 3. Se ei ole siis plus miinus 3, vaan se on tasan 3. Sillä on yksi arvo. Ja nyt itseisarvo epäyhtälö voidaan jakaa kahteen osaan.
Jos x on pienempi kuin 0, niin sitten tuo itseisarvoarvo on miinus x, ja saadaan, että miinus x on pienempi kuin 3, eli x on suurempi kuin 3. Ja jos taas x on suurempi tai yhtä suuri kuin 0, niin itseisarvot voidaan ottaa pois, saada, että x on pienempi kuin 3. Ja nämä tulokset yhdistämällä saadaan, että x on miinus 3 ja 3 välissä. No niin, katsojat, se olisi kevään 2020 pitkän matikan YO-kokeen eka tehtävä, ja toivottavasti sä opit samalla jotain yhtälö- ja epäyhtälö- ratkaisutekniikoista. Ja jos sä oot nähdä lisää matikkaa, niin tilaa kanava, tykkää videosta ja tsiikaa, kun tulee lisää YO-ratkaisuja. Kiitos videon katsomisesta. Moro!